Morjesta, morjesta. Se on nyt makutestissä tämmönen maitokolmion täysmaito tässä. Aika hyvää. Luulitko sinä oikeasti, että tämä täysmaidon makutesti kestäisi pidempään? Nyt kyllä aika ikävästi, aika ilkeästi teitä katsojia huijasin ja tein kyllä ihan hirvittävän tempun teille. Ai hitsi vitsi, kyllä tämä pahalle näyttää. No itse asiassa toi ruoka tossa kuvassa näyttää aika herkulliselta mielestäni. Mutta ei hitsi vitsi, miten paljon elinaikaanne te tuhlasitte nyt tämän videon katsomiseen. Voi vitsi vitsi, tämä on ihan törkeen sairas rikos, jonka nyt suoritan tämän videon julkaisemisessa. Voi hemmetin hemmetti. No, kiitos kiitos katsomisesta. Heittäkää yläpeukkua ja tilakkaa kanava, jos ette tykänneet tästä.